Moikkelis. Tii. Jatketaan spyroilujen parissa sitten edellisen osan jäljiltä. Eli tehdään puuttuva speedway täältä, johon minä löydän sen. Ja sen jälkeen kohdataan Sorceress. Loppubossi! Bää! Missä on Speedway? Sielläkö? Joo. Harbor Speedway. Ja mulla on semmonen tunne, että tää on aika ärsyttävä Speedway, koska tämä on viimeinen! Ei se mitään, kyllä tästä. Time attack, kiitos. Mikä se oli se easiest way to beat this? Mitkä kannatti ekana kerätä? Aivan sama, mennään nyt lokkien perässä. Todennäköisesti ne ei ollut lokit, mutta juu. Ja se meni vituiksi heti. Joo, lokit ensin, sitten noi blokit, ravut ja veneet. Okei. Okay. Yritetään muistaa. Albatrossit. Mitkä lii? Albatrossin linnut, joilla on hatut päässä. Tuosta pari rapua otan mennessäni. Rapu on hyvää. Sitten vielä tämä. Ja sitten tiukka käännös! Mä oon huutanut tänään niin paljon. Todennäköisesti tulen huutamaan vielä. Siis mä tiedostan sen, että huutaminen Let's Playissä ei ole hauskaa läheskään kaikkien mielestä, mutta mä en voi sille mitään, että se tulee niinku ihan luonnostaan. Niinku. Se tulee suoraan sydämestä silloin, kun mä huudan. Että mä oon tosi pahoillani niille, joille huutaminen ei ole se asia, mikä tekee pelaamisesta hauskaa. Mutta koska mä tiedän, että niin monet watchaa PewDiePieta, niin eiköhän se ole aika hauskaa. Miten noi kalat? Mä haluun tommosen veneen kans. Vitun kalat. Kalat on saatanasta. Kaikki on tänään saatanasta. En ota vastaan valituksia siitä, että mun horoskooppimerkit on kalat! Mun ei oikeesti oo tarkoitus huuta. Menee vaan liian intensiiviseksi tää pelaaminen. Viimeisen pimeyden sydämen pelailun jälkeen. Yeah, yeah, you just beaten, bla bla bla, no nyt se muna, kope. Genius. Tehdään vaikka välillä uudestaan time attack ja haetaan Hunter. Tehdään Hunter tässä välissä, niin ei ole niin tylsää sitten katsoa kun me reissataan noiden albatrossien kanssa. Hei Hunter! Ei olisikaan ollut täällä, mä olisin moni nollannut itteni. Hyvä kysymys. Mistä löytyy lentäviä lammasmakkaroita? I'm gonna chase the king. Hurry up already! I'll be right back. Okei. Okay. I guess I just hang in there. Tää Hunter on oikeesti niin iso, että se täyttää tästä ruudusta melkein niinku 3/4, mä en näe muutenkaan mitä. Hunter, pienennä sitä peräs, joo, please. Itken! Menee taas liian intensiiviseksi. Tuo on liian jännittävää, tuotetaan lastenpeli. Kaikki tulee tielle. Kuole nyt. Kuolisitko? Voisitko kuolla? Voisitko tehdä minun elämästäni ihanan ja kuolla? Kiitos. Osoitit jälleen te loistavat kuskintaitosi ja demonstroit hienosti, miten minä ajan autoa. Just before this. Okei. Okay. Sara. Hei Sara. You look like a guy. Don't worry. It'll happen. Raise the blue-footed boobies. Boobies?
Lukiks siinä boobies? Oi vittu. Anteeksi, mun on pakko kattoo. Try again. No. Tämä hämmentää minua suuresti. Boobies. Joo, kyllä siinä lukee Tuike, tää on omistettu sulle. Siinä luki boobies. Siinä luki boobies. Nyt on niin kypsää, nyt on niin kypsää. Heittäkää ihan piruuttanne, että minkä ikäinen mä olen. Siis saakaa kommenteissa mielipiteeni siitä, että minkä ikäinen mä oikeesti olen. Mä tiedän, että tuo tiedos lukee 20, mutta kuinka moni oikeesti uskoo sen? Sitä voin kertoa teille, minä vuonna mä oon syntynyt. Sitten mä voin kertoa teille, mitä mun henkinen ikä kertoo. Mikä mun henkinen ikä on? Oi apua. Boobies. Ja nyt mä lopetan tän, kiitos. Hei. Anteeks kaikille. Mutta kun ei tässä oikeesti voi, niinku... Nää on just tällaisia nää... lentokenttien kisailumaat, että tässä ei oikeesti ole mitään mielenkiintoista, mitä te voisitte kattoo. Tää ei edes käy niin intensiiviseksi, että... luulisin ainakin. Toivoisin, ettei käy, että... Niin. Osu siihen perään! Osu siihen perässä menee, ei oo pakko. Mä voin mennä täältäkin. Mut tosiaan, niin tässä ei oikeesti ole mitään katsottavaa teille, niin mun on pakko soittaa suutani ja keksiä jotain puheenaihetta. Tai ei oo pakko, voin olla hiljaakin, mutta mä veikkaan, että sitä ei kovin moni jaksaisi kattella. Tää ei nyt oikein mene putke. Täällä ei hirveesti ole noita... Osu siihen peräsimeen! Se on siinä sun naama edessä! Ei se mitään, voi mä täältäkin mennä. Täällä ei ole kauhean monta noita raketteja, joilla mä voisin vähän kurmauttaa näitä. Ei se mitään, kyllä se tästä. Viimeinen kierros ja putki on poikki. Vielä olisi kaksi lokkia ohitettavana, ei taida tulla tänään kesää, kuulkaa. Lentävät niin hemmetin nopeasti. Jos tuosta vähän hidastaisi tätä herraa, joka ei näköjään ollut mun edellänikään. Koskaan en millään vitsisi päästää häntä myöskään minun edelleni, koska hän on tiellä. Anteeksi, mitä kautta mä kierrän? Nyt menee vituiksi. Nyt menee niin... niin kiitettävästi vituiksi. Missä välissä mä sen yhden vlogin ohitin? Kertokaa tästä. Missä se eka lokki meni? Aha. Pakko mennä uudestaan, mitä haluu. Nää on tylsiä. Mä lopetin sille tissijutullekin nauramisen aikoja sitten. Hei, näittekö taivaan tänään? Aika sininen. Jos puhutaan vaikka siitä. Paljon voi yksin puhua. Voi vittu siitä! Valtava peräsi. Petolinnun peräsi keikkuu naama edessäni. Voitte arvata, miltä musta tuntuu. Violated. Makes me uncomfortable. Te menette kaikki sieltä. Onks tossa nyt mitään reilua? Ota siitä vähän. Nyt mä saan etumatkaa suhun. Sitäkin olisi kyllä voinut käyttää tähän edellä ajavaan. Ihan vaan sillä, koska... ei se mitään, ei se täältä osaa kuitenkaan mennä. Sää! Eka kierros ja mä oon jo kolmantena. Mahtavaa. Kakkosena siis. Voisin jopa veikata, että tämän myötä me nousemme ykköseksi. Tai minä.
Ei se ei ollutkaan se johtolokki. Johtotissi. Olipas. Tää on jännä tää... Vaihtaaks tää tota sijoitusta vasta sitten, kun sä oot niinku mennyt seuraavasta renkaasta ykkösen? En tiedä. Saan tosta suun täytettäni. Vaan hipasen noita ja menee ihan sekasin. Vih! Vielä yksi kierros pitäisi ykkösenä häilyä. Huomattavasti helpompaa pelata Spyroa kuin tota Crash Team Racingia. Saakohan tässä juosta? En viitti kokeilla. Eikö tässä vakiona niin turbojuoksu tässä lentomaissa, niin olisi voinut kiittää tosta laivan halki, mutta... En tiedä, kuinka paljon se olisi sitten vauhtia tuon. Ajatelkaa, jos minä kolahtaisin nyt veteen. Viimeisellä kierroksella. Ai, ihanasti vauhtia. Se oli todennäköisesti maailmattipelin teko! Jotkut meistä vaan haluaa nähdä, kun maailma palaa. Jos minä nyt otan tän taas. Yritän olla taas olematta idiootti. Ei kun olemasta idiootti. Yritän olla olematta idiootti. Leikin hengelläni enää. Vaan yritän kaikessa rauhassa tulla ykköseksi, juu. Jes, se on siinä. After all, people say dragons used to own all the speed trackers here. 1000 years ago. No, se hyvä, että on hyviä häviäjiä. Jesse. Hyviä häviäjiä tosi kuin minä. Haukun kaikki marrakoissa tuntuta häviämään. Mitä haluaisit pelata? En mitään. Haluaisin pois. Piu piu. Taas kiva tasaluku. 6 ja 8. Käydäs vielä vilkaisu. Pääsisikö tänne? Spyroaukat Special Tax Force. Elikkä ei. No mut tulihan siinä Speedwayssä vähän kulutettua aikaa, niin että... Niin että tota, ensi kerralla sitten homma... Homma menee sillä lailla, että Sorceress! Loppubossi odottaa meitä! Nähän tänne näet, se näkyy se kentän nimi. Ei se näy. Ihan sama. Kuitenkin niin... Loppubossi vartoilee meitä tuolla oven takana, tai sitten minä teen yllätysvideon liittyen Spyro 3:een, että... Katsotaan sitten ensi kerralla sitä ja tältä osin se on nyt sitten, että morjens.